8. lähtöä 5.65 kohde, tuotannollisen kolmas kohderyhmä, lämmin verisille 2000 metriä on käsiohjelman mukainen. Lopot, toto, seksti, spelet, se femte, abdeling, toto, fyyras, tredje, söydös, programmeen, liitteen, lähtöautoon liikkeelle ja starttiin matkaan runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään. 4 Juhannässä hakee johtopaikkaa, mutta laukkaa se ulkoradoille. 1 Trinity Birds pitää sisäradalta johtopaikkaan. Vauhdilla mennään ensimmäiseen karteeseen. 5 Laramie Point on johtava rinnalla ja hakee nyt kärkipaikan, kun ollaan tallikarteen pohjassa. 9 Joker Photo näin ollen kolmas sisällä, 4 sisällä. 7 Ypäjä Here I Am. Takana on 3 Wild Me Even, jonka rinnalla 8 Jack of Diamonds. Tätä seuraa 10 Aqua. Takasuoraan mennään ja kärjessä on 5 Laramie Point. Se avaa puolikkaan aikaan 15.0. 8. lähdössä 5.65 kohteessa on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Siellä on numero 10 Akko takana, 11 Livi Import, 5 metriä rakoa numeroon 6 Muscaton. Takakarteessa ollaan 1400 metriä matkaa maaliin. Muscatonista puolestaan parikymmentä numeroon 2 Cape Lescadeau, joka on pelisuosikki, se siis pummasi alkumatkan. Ja 4 Juhannassa tulee puolestaan sen tuntumassa. Nämä ovat jääneet kärjestä parikymmentä metriä. Ollaan kartumassa etusuoralle ja kärkipaikalla jatkaa numero 5 Laramie Point. Takana on 1 Trinity Birds ja 1000 metrin väliajaksi kärjelle saadaan 18.021 toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle 8 Jack of Diamonds toistarata ensimmäisenä, takanaan 10 Aqua, 9 Joker Photo, 11 Livi Import on kolmas pari, sitten 7 Ypä ja Here I Am 4 sisällä, 4 sulkona, 6 Muscatown ja ollaan tallikarteissa. Pääporukon on tavoittanut 2 Cape Lescadeau. Saman tien kirin kolmannelle saa kirissä eteensä numero 11 Livi Import ja 6 Muscatown. 7 Ypä ja Here I Am kääntää puolesta neljännestä sisältä kolmanteen ulos, kun kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle ja kärki kaksikkona on 5 Laramie Point, 8 Jack of Diamonds. Kärjessä on vauhti hyvää. Kolmannen puolikkaan väliaika kärki kaksikolle on 18.5. Hyvällä tempolla lähdetään viimeiselle 500 metrille. 10 Aqua puolestaan toisessa ulkona havittelee kiriin kolmannelle. Sen kantaan on edennyt 11 Livi Import. 7 Ypä ja Here I Am kakkosuosikki, joka on päässyt nyt kiriin kolmannelle, mutta sillä on kärkeä matkaa. Kärjessä vetää hyvää vauhtia 5 Laramie Point. Olisi Toto 6-vitoseen yllättäjä. 8 Jack of Diamonds suurillättäjä tulee sen tuntumassa. Ollaan kaartumassa loppusuoralle 10 Aqua kolmatta ja hyvässä kirjassa on 7 Ypä ja Here I Am. Ja kärjestä laukkaa 5 Laramie Point. Näin 7 Ypä ja Here I Am kiri kärkeen, kun on 50 metriä matkaa maaliin. On lopulta selkeä ykkönen. 9 Joker Photo ulkoa myöskin hyvin kiri. Kakkoseksi kolmantena 10 Aqua. Tämän menee numerolle 7 Ypä ja Here I Am. Kahdeksannessa lähdössä päätöspuolikas aikaan 15.5. Tämän ravi-illan päättävän lähdön yhdeksännen lähdön esittely noin 5 minuuttia. Esittely kahdeksannen lähdön voittajaseremonioiden jälkeen, mutta noin 5 minuuttia. Kahdeksannen lähdön voittaja on numero 7 Ypä ja Here I Am. Voittotulos 17.4.
Hevonen on kunnossa ja tämä on sillä ihan kyllä todella paljon kehittynyt, että tämä ei ole oikein ymmärtänyt, että mistä tässä lajissa on kyse, mutta nyt on ruvennut sen ymmärtää ja tämä on kyllä ihan lahjakas hevonen ollut koko ajan. Kuvaile vielä tämän juoksun tapahtumia. Siinä lopussa tultiin aika hyvää kiriä, vai oliko se niin, että neljäs sisällä oli se paikka, missä matkaa taivalsit? No näytti ensin, että jäädään tuohon johtavan rinnalle, mutta pääsin sitten tuonne neljänteen sisälle ja oikein tykkää tuosta ilman selkää juosta. Ja sitten vähän niin kuin tuuriinkin luotin, että jos sieltä päästään ulos, tämä kyllä kirii kovaa tuon 300-400 metriä ja tuli nytkin kyllä tosi hyvin. Oikein hienolta näytti tämä voitto tänään. Kaikin puolin hieno juoksu ja oikein paljon onnea. Paljon kiitoksia. Voittajakehän saapuu onniteltavaksi kahdeksannen lähdön voittaja. Numerolla 7 kilpailut 5-vuotias Runa Ypäjä Here I Am, jonka uran avausvoitto tulee tuloksella 17.4. Hevosen kasvattaja, omistaja on Hevosopisto Oy Ypäjältä. Ilkka Korpi ohjastaa ja valmentaa, voittaja onnittelemassa Katri Johansson. Yhdeksännen lähdön esittelyyn 2 minuuttia. Defilering om 2 minuter. Kahdeksannen lähdön tulojärjestys 7-9-10. Shoe, Nio, Tiu, Ordningsfeld, Imol, Lopotta. Tästä vielä kunniakierrokselle Ypäjä, Here I Am, Ilkka Korpi. Yhdeksännen lähdön esittelyyn aikaa 1.